pyynnön tähän mikrofoniin. Janne, tuukko näyttää pingvinitanssi meille? No, hullu tekee mitä kesketään. Jos autoille ne tekis. Hyvät naiset ja herrat, pingvinitanssi. Näytäkää ne kuinka se menee oikein. Harkki, kas mukaan! Kaikki lähtee lanteesta! Mä menen mukaan, kato. Ei se mennyt. Hyvä Janne! Kiitoksia! Joo! Joo, nähdään ehtoolla. Tarjoan kun nähdään. Eli olutta pojat sitten tästä hyvästä. Joo. Oikein hauskaa päivää Pärkinestä iltaa ja tervetuloa osallistua kauheen kamppaterminaaleille. Hienoa olla mukana. Takana